Sinne makkarat ja reppu kyytiin. Nonni, nyt me on saapunut tänne Merilän rantaan, mistä lähtee tää Kolijäätie. Semmonen 50 minuuttia meni ajellessa tuolta Kontioläheltä. Täältä täällä näyttää. Ei vielä hirveästi aurinko paista. Nyt pitää vähän matkaa kävelee tuolla, me voin vaihtaa luistimet jalkaan. Siinä on penkki, missä voi vaihtaa luistimet ja siinä on 7 kilometriä Vuonislahteen. Luistelu omalla vastuulla. Vähän jänskättää, että mitähän tästä on? Nyt ollaan puolessa välissä. Ja aurinko ei paista. Se olisi ollut huomattavasti miellyttävämpi luistella täällä, jos olisi ollut auringonpaiste, mutta siinä on kaikki mitä on tarjolla. Oi, tänne on laitettu tällainen riippumatto. Ei se helppoa oo. Enkä tietenkään terottanut näitä luistimia ennen lähtöä. Syke nousee ja poskia punottaa, että se ihan kunnon liikuntaa on. Ei tuo luista kovin hyvin, siinä on sen verran lunta tässä jäällä, että eteneminen on kyllä hankalaa. Mutta on se kuitenkin nopeampaa kuin ihan kävelle, että en tiedä kuinka paljon nopeampaa. Kello on nyt 10:30. Me 9 aikaan läksin kotoa. Ja jos me 50 minuuttia ajoin tänne, niin 40 minuuttia olisin sit luistellut tähän puoliväliin sillä logiikalla. Niin eiköhän tästä jatketa vielä loppuun asti. On kyllä hyvä, että on tämmönen huilipaikka tästä välillä. Ihanaa matka on tullut päätökseen. Siellä on penkki. Ja siinä näkyy sitten Vuonislahden satama. Tässä on retkiluisteluradan vaatepysäkki. Sitten vaihtuu luistimet kenkiin ja lähdetään pullakahviin. Maistellaan nyt näitä laskiaispullia.
Nyt on pullat ja kahvit juotu. Minä laitan tosta kellon käyntiin ja räkkään tuon paluumatkan. Sen verran satoi lunta, että minä päätin, että kun se tulomatka oli sen verran hankala noilla luistimilla, niin minä kävelen takaisin. Otan luistimet tuosta kätteen. Sitä paitsi mulla on pullaa repussa kotiin viemisiksi, niin minä lähden tästä kävelemään. On se vaan tuo kävely niin paljon vaivattomampaa. Ois vaan pitänyt ottaa jotkut kuulokkeet mukaan, niin olisi voinut kuunnella vaikka musiikkia. Tuolla näkyy Lovakolin rinteet ja tuolla pikkusen aurinko paistaa. Ja oisko noin nyt sitten Ukkokolin rinteet? Ja on kävellyt semmosen 2 kilsaa vasta tähän suuntaan. Tuossa vähän näkyy, että missä kunnossa tää luistelurata on. Että ei ole vielä tullut auto vastaan, että olisi aurattu tätä. Kotia kohti. Mie kuvaan YouTube-videoa. Oi! Näkyykö tässä? Kolilieks. Paljon kiitoksia. Nyt mie on takaisin autolla. 3:25 on kello. Ihan mukava. Ulkoilun täyteinen päivä oli kyllä. Ja samalla sain vähän harjoitusta tähän videon kuvaamiseen ja editointiin. Et ihan ok retkiluistimet oli nämä hokkarit. Kannattava muistaa terottaa etukäteen. Mutta nyt minä alan lähteä kotia kohti. Tää reissu on tullut päätökseen ja sen myötä myös minun ensimmäinen YouTube-video. Kiitos kun katsoit. Olisi kiva jos kommentoisit jotakin. Ja muista tilata minun kanava. Moi moi!